Vittu saatte nähdä saangin. Niko vitu apina. Vittu. Jos me nyt salat jotain jaloille, niin tää puu lähtee tuonne päin. No niin, jatkakaa. Oi vittu. Arsi sanoo moi. No niin Niko, jatkakaa. Mistä se tää vittu? No. Niin se tulee alas. Pomppittiin se näyttää. Pompit aikas siinä. Kuntoille. Kauan aikaa mä saan pomppia. Vaikka loppupäivä. Okei. Trampo. Eikä että loppujen lopuksi kun mä menen vikkaa kertaa alas tästä näin. Niin... Ei se pidä kauan, kun se hyppii vain menemään, kyllä se tulee alas. Koko ajan. Joo. Se on paljon alempana. No mennään. Pomppa sitten siihen koivuunkin. Niin, koivuun vaan kiinni. Miten niitä tulee alaspäin? Koko ajan tapahtuu jotakin. Niin. Ei tapahtu. Niin pomppis saatana. Me voin katsoa, että näistä tuu paljon paskaa saa. Vittu Se on paljon alempana kuin viime. Mitä vittua menit kaatamaan tuossa pikkusen koivuhaara? Sori, meni väärään suuntaan. Vittu opettis kaatamaan saatana. Ensimmäinen kerta. Ei toi kyllä vaan... Ei. Naksahti joku. Anna mennä. Anna mennä. Anna mennä. Anna mennä vittu. Lohduttavaa. Jää se latva poikki. Ei saatana. Joku Sami on autolla.